Sanna, sitten vain tämä yksi kerta. Mikaelin ääni oli matala. Et kestäisi sitä. Älä kadu. Sinä yönä minä en vastannut, vaan nyökkäsin. Siskoni olohuone aamuyöllä 3. Siskoni ei ollut kotona. Hän oli lähtenyt vanhempiemme luo, 59-vuotias Lankoni ja minä, 43-vuotias. Välillämme oli 16 vuotta ja raja, jota ei koskaan olisi pitänyt ylittää, mutta sinä yönä minä ylitin sen rajan. Sanna, Lankoni kutsui minua nimeltä. Se oli matalin ääni, jolla olin kuullut hänen puhuvan naimisiin menonsa jälkeen. Olen vakuutusmeklari. Nimeni on Sanna Virtanen. Olen 43-vuotias. Työskentelin pitkään maakunnassa, kunnes sain siirron Helsingin pääkonttoriin. Ennen oman asunnon löytymistä asuin siskoni luona. Se oli kaiken pahan alku ja juuri. Mies, jota olin 16 vuotta pitänyt vain lankonani, Mikael Koskinen, 59, rahastonhoitaja. Hän oli komea. Ikäisekseen hän näytti aivan liian nuorelta. Hartiat olivat leveät ja hänen maineensa kiiri kaikkialle. Se Mikael on todella uskomaton tyyppi. Minä olen Sanna Virtanen. Ittää, 43-vuotias vakuutusmeklari, alalla 15 vuotta. Olen asunut koko ikäni Tampereella. En ole naimisissa. Tai ehkä olisi oikeampaa sanoa, etten ole voinut mennä naimisiin. 30-vuotiaana minulla oli sulhanen. Hän petti minua kuukausi ennen häitä. Sen jälkeen en ole voinut luottaa miehiin. Hautasin itseni työhön. Kysyttekö, olinko yksinäinen? Totta kai olin. Mutta en näyttänyt sitä. Työssä olin hyvä. Tulokseni olivat erinomaiset. Siksi sain siirron Helsingin pääkonttoriin. Sanna, asu meillä. Siskoni ehdotti ensimmäisenä. Siskoni Hanna Koskinen, 48, on minua 5 vuotta vanhempi. Hanna meni naimisiin 28-vuotiaana, Lankoni Mikael Koskisen kanssa. Tuolloin Mikael oli 44-vuotias. Heillä oli 16 vuotta ikäeroa. Ikäero on aika suuri, pärjäätkö varmasti? Äiti oli huolissaan. Mutta Hanna näytti onnelliselta. Mikael on minulle niin hyvä, ja hän ansaitsee hyvin. Todellisuudessa Mikael oli kyvykäs mies. Hän työskenteli rahastonhoitajana. Hänen tulonsa olivat hyvät. Hän osti tilavan asunnon Helsingin Eirasta. Näin Mikaelin ensimmäistä kertaa häissä. Hän oli komea, pitkä ja leveäharteinen. Hän näytti niin nuorelta, että oli vaikea uskoa hänen olevan 44-vuotias. Pidäthän minusta huolta, kälyseni, Mikael sanoi hymyillen ja ojensi kätensä. Hänen kätensä oli suuri. Kättelyn hetkellä tunsin selittämätöntä jännitystä. Se oli outoa. Tervehdimme vain toisiamme. Häiden jälkeen siskoni näytti onnelliselta. Heillä ei ollut lapsia. Hannan oli vaikea tulla raskaaksi, mutta heidän suhteensa oli lämmin. Tapasimme juhlapyhinä ja satunnaisesti. Mikael oli aina kohtelias ja ystävällinen. Hän piti Hannasta hyvää huolta. Hanna, sinulla on käynyt tuuri miehen kanssa, siskoni ystävät kadehtivat. 16 vuoden ajan pidin Mikaelia vain siskoni aviomiehenä. Minulla ei ollut muita tunteita. Ei olisi voinutkaan olla. Mutta viime kuussa sain siirtomääräyksen, ylennyksen myötä Helsingin pääkonttoriin. Onneksi olkoon, Sanna, siskoni iloitsi. Asu meillä, kunnes löydät oman asunnon. Hanna, sopiiko se varmasti? Mitä Mikael sanoo? Ei hätää, hän piti ajatuksesta. Mikael suostui ilomielin. Totta kai Sannan tulo on mukavaa, tervetuloa vain. Niin minä muutin 2 viikkoa sitten siskoni luo. Ensimmäisenä iltana Mikael tuli kotiin. Hän oli pukeutunut pukuun. Tervetuloa, Sanna. Sama ystävällinen hymy kuin aina ennenkin, mutta jokin oli erilaista. Se, että olimme samassa tilassa, että kohtaisimme päivittäin. Voit käyttää sitä pienempää huonetta perällä. Siellä on sänky ja kirjoituspöytä valmiina. Hanna esitteli paikkoja. Huone oli siisti. Kaikki tarvittava oli siellä. Kiitos, Hanna. Eihän se mitään. Perhettähän tässä ollaan. Hanna laittoi illallisen. Uunilohta. Pöydässä oli myös pullo viinaa. Sanna, onneksi olkoon siirrosta, Mikael nosti lasinsa. Minäkin nostin omani. Kiitos, Mikael. Joimme. Keskustelu jatkui. Tunnelma oli rento, mutta välillä tunsin Mikaelin katseen itsessäni. Kuvittelen vain, ajattelin. Hän katsoo minua vain kuin kälyään. Aterian jälkeen Mikael katsoi televisiota olohuoneessa. Minä menin huoneeseeni. Järjestelin tavaroitani. Lähdin vessaan.
Kohtasin Mikaelin eteisessä. Anteeksi. Eteinen oli kapea. Yritin väistää, mutta kehomme koskettivat. Ei se mitään, Mikael nauroi. Sillä hetkellä tunsin jotain outoa. Sydämeni jysähti. Miksi? Se oli vain kosketus. Menin vessaan ja pesin kasvoni. Katsoin peiliin. Kasvoni olivat punaiset. Mitä ihmettä, sanoin itselleni. Seuraavana päivänä aloitin työt. Pääkonttori oli Helsingin keskustassa. Siskoni asunnolta sinne oli metrolla puoli tuntia. Ei liian lähellä, ei liian kaukanakaan. Työ pääkonttorissa oli kiireistä. Minun piti opetella uusia järjestelmiä, tutustua uusiin työkavereihin. Lähdin töistä 7 aikoihin. Kun menin kotiin, Hanna laittoi illallista. Hanna, anna minä teen. Ei se mitään, olet varmasti väsynyt. Hanna oli taitava kotirouva. Söimme joka päivä kotiruokaa. Mikael tuli yleensä kotiin 8 maissa. Söimme yhdessä illallista. Viikko kului. Elämän rytmi vakiintui, mutta jokin oli outoa. Mikael pyöri mielessäni jatkuvasti. Illallisella, kun hän löysäsi solmiotaan tai kun hän nauroi televisiota katsoessaan, silmäni hakeutuivat häneen jatkuvasti. Miksi teen näin, kysyin itseltäni. Vastausta ei ollut. Eräänä iltana Hanna sanoi, Sanna, minä lähden huomenna vanhempien luo. Ai, miksi? Äiti on loukannut selkänsä. Olen siellä noin viikon. Äitimme asuu Oulussa. Hanna sanoi menevänsä yksin. Mikael ei pääse töiden takia, ja sinähän olet täällä hänen kanssaan. Sinä yönä tunsin oloni levottomaksi. En tiennyt miksi. Seuraavana aamuna Hanna lähti. Sanna, pidä huolta Mikaelista. Joo, älä huoli. Hannan lähdön jälkeen talo oli hiljainen. Lähdin töihin. Tein töitä koko päivän. Mutta ajatukset harhailivat. Tänä yönä olen kahdestaan Mikaelin kanssa. Miksi ajattelin niin jatkuvasti? Se oli outoa. Työpäivän jälkeen menin kotiin. Mikael ei ollut vielä tullut. Söin kevyen illallisen. Kävin suihkussa. Vaihdoin mukaviin vaatteisiin. 8 aikoihin Mikael tuli. Tervetuloa kotiin, Mikael. Oletko syönyt? Joo. Minäkin käyn syömässä jotain. Mikael kävi suihkussa ja tuli ulos. Hänen hiuksensa olivat märät. Hänellä oli yllään teepaita. Hartiat olivat leveät. Käsivarret paksut. Käänsin katseeni pois. Katsotaanko televisiota? Joo. Istuimme olohuoneen sohvalle. Mikael toiseen päähän, minä toiseen. Ohjelma oli viihdettä. Nauroimme. Juttelimme. Sanna, oletko sopeutunut hyvin töihin? Joo, ihan hyvin. Jos on vaikea, sano vain. Tunnen sieltä pääkonttorilta muutamia ihmisiä. Kiitos. Tunnelma oli rento, mutta sydämeni hakkasi. Miksi? Juttelimme vain. 10 aikoihin nousin ylös. Minä menen nukkumaan. Selvä, nuku hyvin. Menin huoneeseeni, suljin oven, makasin sängyssä. Sydämeni hakkasi nopeasti. Outoa. Miksi olen tällainen? En saanut unta. Selasin puhelintani. Käytin sosiaalista mediaa. Kello oli yli 1 yöllä. Minulla oli jano. Avasin oven mennäkseni keittiöön. Olohuone oli pimeä. Mikael taisi nukkua. Hiivin keittiöön. Avasin jääkaapin. Join vettä. Kääntyessäni istu alas. Säikähdin. Mikael oli tullut olohuoneesta. Ai, minulla oli vain jano. Minullakin. Mikaelkin joi vettä. Pimeä keittiö, vain me 2. Tuntui kuin en saisi henkeä. No niin, hyvää yötä. Joo, palasin huoneeseeni. Sydämeni oli pakahtua. Ryhdistäydy, Sanna, sanoin itselleni, mutta tiesin sen. Jotain oli alkamassa. En arvannut, että tämä pieni värähdys muuttaisi elämäni täysin. Seuraavana aamuna valmistauduin töihin. Mikaelkin valmistautui. Lähdetäänkö yhdessä? Ai, joo. Laitoimme kenkiä eteiseessä. Menimme hissiin. Vain me 2. Ahdas tila. Tunsin Mikaelin parfyymin tuoksun. Hienovarainen ja miellyttävä tuoksu. Sanna, niin. Jos jokin vaivaa, sano vain. Ei, kaikki on hyvin. Eikö olekin tylsää, kun Hanna ei ole täällä? Ei se mitään. Hissin ovet aukesivat. Menimme ulos. No niin, hyvää työpäivää. Samoin sinulle, Mikael. Erosimme. Tein töitä, mutta en pystynyt keskittymään. Aamuinen hissikohtaus pyöri mielessäni. Parfyymin tuoksu oli hyvä. Ei. Miksi ajattelen tuollaista? Työkaveri puhutteli minua. Sanna, tuletko tänään illanviettoon? Ai, minä taidan jättää väliin.
No miksi? Minun täytyy mennä aikaisin kotiin. Se oli valhe. Tunsin vain oloni epämukavaksi ajatuksesta olla kahdestaan Mikaelin kanssa. Tai ei, epämukavuuden sijaan, miten sen kuvailisi. Ehkä pelko olisi oikea sana. Työajan päätyttyä suuntasin kotiin. Askeleeni olivat raskaat. Avasin ulko-oven. Tulin kotiin. Hiljaista. Mikael ei ollut vielä tainnut tulla. Helpotuin. Samalla petyin. Se oli outoa. En ollut koskaan tuntenut näin. Söin kevyen illallisen. Kävin suihkussa. Kello oli yli 8. Mikael tuli kotiin. Sanna, oletko siellä? Kyllä. Menin olohuoneeseen. Mikaelilla oli ostoskassi kädessään. Toin kanaa. Syödään yhdessä. Ai kiitos. Laitoimme kanat esille. Oluettakin oli. Otetaanko yksi? Joo. Avasimme tölkit. Söimme kanaa. Hanna soitti. Niinkö? Eikö äidin vointi olekaan hyvä? Joo, onpa huolestuttavaa. Keskustelu jatkui. Luontevasti. Join toisenkin oluen. Kasvoni alkoivat punoittaa. En kestä alkoholia hyvin. Sanna, kasvosi ovat punaiset. En kestä kovin hyvin alkoholia. Söpöä. Tuo sana sai sydämeni hakkaamaan. Söpöä. Mikael sanoi minulle. Se oli vitsi. Mikael, se ei kuulostanut vitsiltä. Mikael nauroi. Leikkisä hymy, mutta hänen katseensa oli erilainen. Siinä oli jotain vakavaa. Vältin hänen katsettaan. Minä siivoan ja menen nukkumaan. Selvä. Keräsin kanapakkaukset. Pesin käteni. Hyvää yötä. Joo, nuku hyvin. Menin huoneeseeni. Suljin oven. Makasin sängyssä. Sydämeni hakkasi. Söpöä. Se sana kaikui mielessäni. En saanut unta. Kääntyilin. Katsoin kelloa. Se oli yli puolen yön. Minulla oli jano. Avasin taas oven varovasti. Tarkistin olohuoneen. Pimeää. Hiivin keittiöön. Avasin jääkaapin. Taas janottaa. Säikähdin. Käännyin ympäri. Mikael seisoi siinä. Teepaita, collegehousut, pimeä keittiö. Vain me kaksi. Niin näköjään. Join vettä. Käteni tärisivät. Mikael lähestyi. Otti vettä jääkaapista. Hän oli lähellä, liian lähellä. Kuulin hänen hengityksensä. Mikael, minä. Sanna? Niin? Näetkö minut nykyään outona? Sydämeni pysähtyi. Mitä tarkoitat? Ajattelen sinua jatkuvasti. En saanut henkeä. Mikael, anteeksi. Ei minun pitäisi. Mikael ojensi kätensä, silitti hiuksiani, mutta en voi sille mitään. Minun olisi pitänyt torjua hänet, perääntyä, mutta en tehnyt niin. Jähmetyin, tai tarkemmin sanottuna, olin toivonut sitä. Mikael tuli lähemmäs. Tunsin hänen hengityksensä. Ei, sain vaivoin sanottua. Tiedän, mutta Mikael ei pysähtynyt. Hänen kätensä hyväili poskeani. Se oli lämmin. Sanna, hän kutsui nimeäni, niin suloisella äänellä. Silloin eteisestä kuului ääni. Hissin ääni. Säikähdimme ja vetäydyimme erilleen. Mene huoneeseesi, Mikael kuiskasi. Juoksin huoneeseeni. Suljin oven. Sydämeni oli pakahtua. Hengitin raskaasti. Mitä juuri tapahtui? Käteni tärisivät. Koko kehoni tärisi. Olimme melkein suudelleet. Siskoni miehen kanssa. Istahdin sängylle. Olen tullut hulluksi, sanoin itselleni. Mutta minun oli oltava rehellinen. Minäkin halusin sitä. Mikaelin kosketusta, sitä katsetta. En voinut nukkua sinä yönä. Seuraavana aamuna pelkäsin poistua huoneestani. Mitä sanoisin Mikaelille, kun kohtaisimme? Millaisen ilmeen pitäisi olla? Epäröin pitkään. Lopulta menin ulos. Mikael ei ollut olohuoneessa. Hän oli tainnut lähteä aikaisin töihin. Helpotuin. Samalla olin pettynyt. Siellä oli viesti. Lähdin aikaisin. Nähdään illalla. Mikaelin käsiala. Puristin viestiä kädessäni. Menin töihin. Koko päivän en saanut mitään aikaiseksi. Työkaveri kysyi. Sanna, oletko sairas? Näytät kalpealta. Ei, kaikki on hyvin. Vale. Mikään ei ollut hyvin. Työpäivä päättyi. En halunnut mennä kotiin. Mutta minulla ei ollut muutakaan paikkaa. Kävelin hitaasti. Seisoin ulko-oven edessä. Vedin syvään henkeä. Avasin oven. Tulin kotiin. Hiljaista. Menin olohuoneeseen. Mikael istui sohvalla. Tulitko? Joo. Kiusallinen hiljaisuus. Sanna, istu. Istuin sohvalle. Etäisyyden päähän Mikaelista. Eilisillasta. Sydämeni jysähti. Anteeksi.
Ylitin rajan. Pudistin päätäni. Ei, mutta en voi valehdella. Mikael katsoi minua suoraan. Minä pidän sinusta. Maailma pysähtyi. Mikael, tiedän. Ei niin saisi olla. Minäkin tiedän. Mikaelin ääni vapisi. Olen pahoillani Hannan puolesta ja sinun. En saanut sanaa suustani. Minäkin pidän Mikaelista. En voinut tunnustaa, mutta Mikael tiesi, katsoessaan silmiini. Sanna. Mikael lähestyi. Ei, peräännyin. Ajattele Hannaa. Tiedän, ajattelen. Olen tulla hulluksi. Mikael otti päästään kiinni. Mutta ajattelen vain sinua. Mikael, herää. Minäkin haluaisin herätä. Mikael lysähti sohvalle. Mutta en pysty. Minunkin polveni pettivät. Istuin sohvalle. Mikaelin viereen. Hiljaisuus vallitsi. Pitkä hiljaisuus. Viikko, Mikael sanoi. Hanna tulee viikon päästä. Niin, siihen asti. Ymmärsin, mitä hän tarkoitti. Saisinko siihen asti pitää nämä tunteet? Kyyneleet nousivat silmiini. Mikael, sinun ei tarvitse vastata. Minäkin olen sekaisin. Mikael nousi. Mennään nukkumaan aikaisin tänään. Hän meni huoneeseensa. Minäkin menin omaani. Suljin oven. Makasin sängyssä. Kyyneleet virtasivat. Miksi näin kävi? Miten tähän päädyttiin? Mutta tiesin. En voinut valehdella. Minäkin pidin Mikaelista. En tiennyt, oliko tämä tunne rakkautta vai himoa. Ainoa varma asia oli, etten voinut pysäyttää sitä. Sinä yönä en taas saanut unta. Kello oli 2 yöllä. Minulla oli jano. Pitäisikö mennä keittiöön vai ei? Mietin. Pelkäsin kohtaavani Mikaelin, mutta janotti liikaa. Avasin oven. Hiivin ulos. Olohuoneen ohi keittiöön. Avasin jääkaapin. Taas tapasimme. Ääni takaa. Käännyin säikähtäneenä. Se oli Mikael. Niin, taas. Hän nauroi. Surullinen nauru. Annatko vettä? Ei, otan itse. Otin vettä jääkaapista. Yritin juoda, mutta Mikael tarttui ranteeseeni. Sanna. Niin, olen todella tulla hulluksi. En saanut henkeä. Joka yö en saa unta, kun ajattelen sinua. Niin minäkin, tunnustin. En voinut enää salata sitä. Minäkään en saa unta, kun ajattelen sinua, Mikael. Mikaelin katse muuttui. Sanna, hän tuli lähemmäs. Tällä kertaa en perääntynyt. Mikaelin käsi hyväili poskeani. Lämmin. Tiedäthän, ettei näin saisi tehdä. Tiedän. Mutta silti. Mikael kumartui hitaasti. Huulet lähestyivät. Silloin puhelin soi. Mikaelin puhelin. Säikähdimme ja vetäydyimme erilleen. Mikael katsoi puhelintaan. Se on Hanna. Sydämeni jäätyi. Mikael vastasi puhelimeen. Joo. Mitä? Joo. Nukuin. Ei hätää. Sanna varmaan nukkuu. Joo. Älä huoli. Kaikki on hyvin. Minäkin. Joo. Hyvää yötä. Hän lopetti puhelun. Hiljaisuus. Mennään nukkumaan, Mikael sanoi. Joo. Menimme omiin huoneisiimme. Makasin sängyssä. Sisko. Kuulin siskoni äänen. Puhelimen läpi. Syyllisyys valtasi minut. Mitä minä teen? Peitin kasvoni käsilläni, mutta Mikaelin käden kosketus oli elävä. Se katse. Melkein kosketuksissa olleet huulet. En voinut nukkua. Näin ei voi jatkua, ennen kuin todella ylitämme rajan. Mutta tiesin jo, ei ollut paluuta. Seuraavana päivänä en mennyt töihin. Ilmoitin olevani sairas. Se oli valhe. En vain halunnut kohdata Mikaelia. Olin vain huoneessani. En poistunut. Mikaelkin lähti töihin. Kuulin ulko-oven sulkeutuvan. Vasta sitten avasin huoneeni oven. Olohuone oli tyhjä. Hiljainen. Istuin sohvalle. Tuijotin kattoa tyhjänä. Mitä minun pitäisi tehdä? Vastausta ei ollut. Hanna soitti. Sanna, onko kaikki hyvin? Joo, Hanna. Onko äiti jo parempi? Vielä menee muutama päivä. Selvä. Älä huoli. Ole rauhassa. Pärjäättekö te Mikaelin kanssa? Sydämeni jysähti. Joo, pärjätään. Eihän hän ole sinulle hankala. Ei, kaikki on hyvin. Hyvä. Pidä huolta hänestä. Joo. Lopetin puhelun. Syyllisyys painoi. Rintani oli raskas. Olin koko päivän vain huoneessani. En tehnyt mitään. 6 aikoihin kuului ulko-oven avautuvan. Mikael tuli. Sanna, oletko siellä? En vastannut. Hän koputti oveen. Sanna. Niin. Voitko avata oven? Nousin ylös. Avasin oven. Mikael seisoi siinä. Huolestunut ilme. Oletko sairas? Et kuulemma mennyt töihin.
Kaikki on hyvin. Näytät kalpealta. Mikael laittoi kätensä otsalleni. Ei ole kuumetta. Hänen kätensä oli lämmin. Oletko syönyt? Pudistin päätäni. En minäkään. Syödään yhdessä. Ei kiitos. Sanna. Mikael tarttui käteeni. Minun takianiko? Kyyneleet nousivat silmiini. Anteeksi. Mikael halasi minua. Minä olen pahoillani. Hänen sylinsä oli lämmin. Liian lämmin. Itkin. Mikaelin sylissä. Minullakin on vaikeaa. Todella vaikeaa. Mikaelinkin ääni vapisi, mutta en halua sinulle vaikeuksia. Nostin pääni. Katsoin Mikaelia, kasvot kyynelissä. Mikael pyyhki kyyneleeni. Sanna. Mikael, en enää kestä. En minäkään, tunnustin. En voinut enää salata sitä. En minäkään kestä. Mikaelin katse muuttui. Sanna. Tiedän. Tämä on väärin. Silti. Mikael hyväili poskeani. Etkö kadu? En tiedä, mutta juuri nyt tarvitsen sinua, Mikael. Nuo sanat katkaisivat Mikaelin itsehillinnän. Huulet koskettivat. Ensimmäistä kertaa Mikaelin huulet, pehmeät, lämpimät. Maailma pysähtyi. Suudelma syveni. Mikael veti minut lähemmäs. En saanut henkeä, mutta en halunnut irrottautua. Hetken kuluttua huulemme erosivat, hengitimme raskaasti. Mikaelkin. Sanna, niin. Mennään huoneeseen. Tiesin, mitä se tarkoitti. Nyökkäsin. Mikael otti kädestäni, talutti minut huoneeseen. Ei minun huoneeseeni, vaan Mikaelin huoneeseen. Ovi sulkeutui. Seisoimme sängyn vieressä. Molemmat. Mikael katsoi minua. Oletko varma? Kyllä. Voimme lopettaa milloin vain. Pudistin päätäni. En halua lopettaa. Mikael suuteli minua uudelleen. Tällä kertaa syvemmin, intohimoisemmin. Hänen kätensä hyväilivät selkääni. Värinä kulki lävitseni. Vaatteet alkoivat riisua. Hitaasti, varovasti. Kaunis, Mikael kuiskasi, hävetti. Mutta se ei tuntunut pahalta. Makasin sängyllä. Mikael tuli päälleni. Sanna, niin, rakastan sinua. Sydämeni oli pakahtua. Minäkin rakastan sinua, tunnustin. Ensimmäistä kertaa elämässäni. Vilpittömästi. Yhdyimme Mikaelin kanssa, sinä yönä. Se ei sattunut. Päinvastoin, se oli turvallista. Mikael oli varovainen. Kysyi jatkuvasti, onko kaikki hyvin, sattuuko, sano, jos on epämukavaa. Pudistin päätäni. Halasin vain Mikaelia. Kuinka paljon aikaa oli kulunut. Myöhemmin makasimme vierekkäin sängyssä, hien peittämät kehot, raskas hengitys. Mikael halasi minua, tiukasti. Kadutko? Hän kysyi. Pudistin päätäni. En minäkään. Mikael suuteli otsaani. Rakastan sinua, Sanna. Minäkin rakastan sinua. Kyyneleet nousivat silmiini. Onnesta ja surusta. Älä itke, Mikael pyyhki kyyneleeni. Nämä ovat onnen kyyneleitä. Minäkin olen onnellinen. Nukahtelimme toisiamme halaten. Sinä yönä. Seuraavana aamuna heräsimme samasta sängystä. Mikael katsoi minua. Nukuitko hyvin? Kyllä. Hymyilin. Syödäänkö aamiaista? Joo. Nousimme ylös. Pukeuduimme. Menimme keittiöön. Mikael paistoi kananmunia ja paahtoi leipää. Istuin pöytään. Aamiainen oli katettu. Yksinkertainen, mutta lämmin. On hyvä. Keskustelu oli luontevaa, kuin vanhalla pariskunnalla. Aamiaisen jälkeen Mikael valmistautui töihin. Menetkö tänään töihin? Kyllä. Oletko kunnossa? Olen. Mikael tuli halaamaan. Nähdään illalla. Joo. Suutelimme. Lyhyesti, mutta makeasti. Mikael lähti. Jäin yksin. Katsoin peiliin. Kasvoni näyttivät erilaisilta. Ne näyttivät hehkuvan. Minä rakastan, tajusin. Menin töihin. Työkaverit kysyivät. Sanna, olitko eilen tosi sairas? Ai, joo, nyt on jo parempi. Näytät hyvältä. Niinkö? Valehtelin. Mutta olo oli hyvä. Päivä kului nopeasti. Työajan päätyttyä suuntasin kotiin. Askeleeni olivat kevyet. Ajatus Mikaelin tapaamisesta. Avasin ulko-oven. Tulin kotiin. Mikael oli sohvalla. Tulitko? Menin hänen luokseen. Mikael veti minut syliinsä. Oli ikävä. Minullakin. Suutelimme. Eilistä luontevammin. Mitä syötäisiin illalliseksi? Tehdään yhdessä. Teimme ruokaa yhdessä. Spagettia. Avasimme myös viinipullon.
Söimme. Keskustelimme. Sanna. Niin. Mitä me teemme? Se oli realistinen kysymys. En tiedä, vastasin rehellisesti. Kun Hanna palaa. Tiedän. Pitääkö meidän lopettaa? Sydäntäni särki. Niin kai. Mutta juuri nyt haluan olla kanssasi. Mikael otti kädestäni. Minäkin. Mikael. Niin. En tule katumaan. En minäkään. Joimme viiniä. Juttelimme. Mikaelin menneisyydestä, minun menneisyydestäni. Opimme tuntemaan toisiamme paremmin. Sanna, rehellisesti sanottuna. Niin, rakastuin sinuun ensisilmäyksellä. Mitä? Häissä, kun näin Hannan siskon ensimmäistä kertaa. En voinut uskoa sitä, mutta olithan sinä kälyni, siksi pidättelin. 16 vuotta, niin, 16 vuotta, rintaani puristi, minäkin itse asiassa, niin, kun näin sinut ensimmäistä kertaa, sydämeni hakkasi. Todellako? Kyllä, mutta koska olit siskoni mies, minäkin pidättelin. Niin minäkin. Naurahdimme, katkerasti, olemme aika hölmöjä, niin olemme, mutta nyt päätimme olla pidättelemättä. Ainakin viikon ajan, yö syveni. Mikael nosti minut syliinsä. Mikael, mennään. Suuntasimme makuuhuoneeseen. Sinä yönä rakastelimme jälleen. Eilistä syvemmin, intohimoisemmin. Mikael kuiskasi, en unohda tätä koskaan. En minäkään. Tätä viikkoa. Sinua. Kyyneleet nousivat silmiini. Älä itke. Nämä ovat onnenkyyneleitä. Minäkin olen onnellinen. Halasimme toisiamme tiukasti. Aamunkoittoon asti. Seuraavana päivänä ja sitä seuraavana olimme yhdessä. Töissä, kotona, illallisella, rakastellen kuin aviopari. Mutta tiesimme, tämä ei voinut kestää. 3. päivänä Mikael sanoi, Sanna, huomenna on lauantai. Niin, mennäänkö jonnekin? Mihin? Treffeille. Sydämeni hakkasi. Mennään. Minne haluaisit mennä? Minne vain, kunhan olen sinun kanssasi. Mikael nauroi. Sitten minä päätän. Joo. Odotin innolla. Ensimmäiset treffit Mikaelin kanssa, vaikka salassa. Sinä yönäkin rakastelimme. Huomista odottaen. Mutta mieleni perukoilla oli levottomuutta. Tiesin, että kun Hanna palaa, kaikki loppuu. Lauantai-aamuna heräsin aikaisin. Olin innoissani. Kävin suihkussa ja valitsin vaatteet. Laitoin mekon, meikkasin, katsoin peiliin. Halusin näyttää kauniilta Mikaelille. Menin olohuoneeseen. Mikael oli jo valmis. Farkut ja valkoinen paita. Hän näytti hyvältä. Vau, olet kaunis. Kasvoni punoittivat. Sinäkin olet komea. Kiitos neiti. Naurahdimme. Minne menemme? Salaisuus. Kerro. Saat tietää, kun olemme perillä. Hän otti kädestäni. Lähdimme asunnosta. Menimme autoon. Mikaelin autoon. Ajava Mikael sivusta katsottuna. Komea. Ajoimme Helsingin rantaan. Rannalleko? Joo, on kaunis sää. Sää oli todella kaunis. Taivas oli kirkas. Aurinko paistoi lämpimästi. Saavuimme kaivopuistoon. Nousimme autosta. Kävelimme käsi kädessä. Siellä oli paljon ihmisiä. Pyöräilijöitä, kävelijöitä, perheitä. Me olimme kuin he, kuin tavallinen pariskunta. Kävelimme. Sanna. Niin? Oletko onnellinen? Kyllä. Todella. Minäkin. Istuimme penkille. Katsoimme merta. Vesi kimalteli. Tuuli puhalsi. Mikael kietoi kätensä olkapäälleni. Onko kylmä? Ei. Halusin vain halata. Nojasin häneen. Mikaelin olkapäähän. Mikael. Niin? Tämä ei ole unta, eihän? On se. Olen niin onnellinen, että tuntuu unelta. Minustakin. Olimme niin pitkään. Onko nälkä? Vähän. Mennään. Nousimme ylös. Menimme lähellä olevaan ravintolaan. Se oli pastaravintola. Istuimme ikkunapöytään, merinäköalalla. Katsoimme ruokalistaa. Mitä söisit? Rosé, pastaa. Minä otan carbonaaran. Tilasimme. Ja lasilliset viiniä. Ruoka tuli. Se oli herkullista. On hyvää. Hyvä. Keskustelimme. Tavallisista asioista. Sanna, mikä sinusta piti tulla? Isona. Opettaja. Miksi et tullut? Isäni kuoli ja minun piti ansaita rahaa. Onpa ollut vaikeaa. Ei se mitään. Autan ihmisiä nytkin työssäni. Niin. Mikaelkin kertoi. Minusta piti tulla jalkapalloilija. Miksi ette tullut? En ollut tarpeeksi hyvä. Naurahdimme. Olet silti hieno, Mikael. Kiitos.
Söimme loppuun, menimme ulos, kävelimme taas rannalla. Aurinko alkoi laskea. Auringonlasku. Vau, onpa kaunista. Ei niin kaunista kuin sinä, Mikael. Totta. Pysähdyimme. Mikael katsoi minua. Auringonlaskun värjäämät kasvot. Saanko suudella? Tässä, joo. Katsoin ympärilleni. Siellä oli ihmisiä, mutta sillä ei ollut väliä. Joo, Mikael suuteli. Lyhyesti, mutta makeasti. Rakastan sinua. Minäkin. Palasimme autolle käsi kädessä. Mennäänkö kotiin? Joo. Ajaessaan, Mikael sanoi. Sanna. Niin? Tänään oli todella onnellinen päivä. Minustakin. Toivon, että tämä hetki kestäisi ikuisesti. Sydäntäni särki. Tiesin, ettei se voinut kestää. Minäkin. Saavuimme kotiin. Menimme hissiin. Vain me kaksi. Mikael painoi minut seinää vasten. Suuteli. Syvästi, intohimoisesti. En malta. En minäkään. Saavuimme kotiin. Heti ulko-ovesta sisään. Mikael nosti minut syliinsä. Mikael. Suuntasimme makuuhuoneeseen. Sinä yönä rakastelimme kuumemmin. Seuraavana päivänä, sunnuntaina, nukuimme pitkään sängyssä. Mikaelin sylissä. Heräsitkö? Joo, voit nukkua vielä. Entä sinä? Katselin sinua. Hävettää. Mikä? Nähdä nukkuvan. Kaunis. Painoin kasvoni Mikaelin rintaan. Mitä tehdään tänään? Ollaan vain kotona. Selvä. Minäkin tykkään olla kahdestaan sinun kanssasi. Emme nousseet sängystä. Pitkään. Halasimme, suutelimme, kuiskailimme. Aika tuntui pysähtyneen. Vasta lounasaikaan nousimme. Mitä syötäisiin? Keitetään pastaa. Pastaa. Keitetään yhdessä. Menimme keittiöön. Keitimme pastaa. Laitoimme myös kananmunan. Istuimme vastakkain pöydässä. On hyvää. Onko pasta koskaan maistunut näin hyvältä? Koska syöt rakkaasi kanssa, Mikael nauroi. Niinpä. Söimme pastan loppuun. Tiskasimme. Yhdessä. Mikael halasi takapäin. Mikael, pitää tiskata. Voin tehdä sen näinkin. Naurahdin. Tiskasimme loppuun. Menimme olohuoneeseen. Istuimme sohvalle. Laitoimme television päälle. Katsoimme elokuvaa. Mutta en pystynyt keskittymään. Mikael silitti hiuksiani. Laitoin pääni hänen reidelleen. Onko mukava? Joo. Suljin silmäni. Olin onnellinen. Elokuva loppui. Ilta saapui. Onko nälkä? Ei. Entä sinulla? Ei minullakaan. Naurahdimme. Syödään sitten myöhemmin. Joo. Menimme makuuhuoneeseen. Rakastelimme jälleen. Maanantajaamuna valmistauduimme töihin. Tsemppiä päivään. Samoin. Suutelimme. Lähdimme omille teillemme. Tein töitä, mutta ajatukset harhailivat. Mikael. Viikonloppu. Puhelin soi. Se oli Mikael. Oletko syönyt lounaan? En vielä. Syödäänkö myöhemmin yhdessä? Oletko työpaikan lähellä? Joo, on asiaa täällä päin. Hyvä. Söimme lounaan Mikaelin kanssa. Työpaikan lähellä olevassa ravintolassa. Olimme varovaisia. Joku voisi nähdä, mutta olin onnellinen. Nähdään illalla. Joo, erosimme. Hoidin iltapäivän työt. Lähdin töistä. Saavuin kotiin. Mikael oli jo tullut. Tulitko? Joo, halasin häntä. Oli ikävä. Minullakin. Suutelimme. Söimme illallisen. Yhdessä teimme. Ja vietimme yön. Rakastellen. Tiistai, keskiviikko, torstai. Joka päivä oli onnellinen. Töissä, kotona, illallisella. Rakastellen, kuin aviopari. Mutta aika kului. Nopeasti. Torstai-iltana Mikael sanoi. Sanna, niin, Hanna tulee huomenna. Sydämeni pysähtyi. Huomennako? Joo, iltapäivällä. Sitten. Tänään on viimeinen päivä. Kyyneleet nousivat silmiini. Älä itke. Olen surullinen. Minäkin olen surullinen. Mikaelkin oli liikuttunut. Sanna, anteeksi. Miksi? Koska en voi antaa sinulle muuta kuin tällaisen rakkauden. Ei se mitään. Olin onnellinen. Minäkin olin. Halasimme toisiamme. Tiukasti. Mikael. Niin. En unohda tätä yötä. En minäkään. Koko elämäni aikana. En minäkään. Menimme makuuhuoneeseen. Sinä yönä, viimeisenä yönä, rakastelimme syvemmin, intohimoisemmin, kuumemmin, aamunkoittoon asti, kyyneliä vuodattaen. Rakastan sinua. Rakastan, sanoimme sen lukemattomia kertoja. Aamu sarasti, viimeinen aamu.
Kävimme yhdessä suihkussa, pesimme toistemme vartalot. Viimeisen kerran pukeuduimme, söimme aamiaista yhdessä. Mitä tehdään tänään? Mikael kysyi. En tiedä. Pitääkö mennä töihin? Pitää. Minunkin. Hiljaisuus vallitsi. Sanna. Niin. Meidän on lopetettava. Tiesin sen. Mutta sen kuuleminen oli eri asia. Sydäntäni särki. Niin. Kun Hanna tulee, olemme taas lanko ja käly. Tiedän. Tämä viikko on kuin sitä ei olisi ollutkaan. Kyyneleet nousivat silmiini. Voiko sen unohtaa? Pitää. Unohdanko minä? En tiedä. Mikaelkin itki. Mutta pitää. Hannan vuoksi. Niin. Halasimme toisiamme. Viimeisen kerran. Rakastin sinua. Minäkin rakastin. Puhuimme menneessä aikamuodossa. Sydäntäni särki. Lähdimme asunnosta. Yhdessä. Menimme hissiin. Viimeisen kerran kahdestaan. Hiljaa. Pidimme vain kädestä kiinni. Erosimme talon edessä. Hyvää työpäivää. Joo. Mikael lähti. Minäkin suuntasin töihin. Kyyneliä pidätellen. Töissä en saanut mitään aikaiseksi. Menin vessaan itkemään. Se on ohi. Todella ohi. 3 aikoihin iltapäivällä Hanna lähetti viestin. Sanna, olen nyt kotona. Sydämeni jäätyi. Hanna, kiva kun tulit. Vastasin. Käteni tärisivät. Sinnittelin työpäivän loppuun. Suuntasin kotiin. Hitaasti seisoin ulko-oven edessä. Vedin syvään henkeä. Avasin oven. Hanna, tulin kotiin. Sanna. Hanna halasi minua. Oli ikävä. Minullakin. Syyllisyys valtasi minut. Mikael istui sohvalla. Tulitko? Joo. Vältin hänen katsettaan. Pitikö Mikael sinusta hyvää huolta? Hanna kysyi. Joo, piti. Hyvä. Illallinen oli katettu. Hannan tekemä. Istuimme kolmistaan. Kiusallista. Liian kiusallista. Katseemme kohtasivat Mikaelin kanssa. Käänsin nopeasti pois. Sanna, syö. Joo. Söin väkisin. Aterian jälkeen menin nopeasti huoneeseeni. Makasin sängyssä. Kyyneleet nousivat silmiini. Itkin hiljaa. Se on ohi. Todella ohi. Mutta tiesin. Tämä oli oikein. Hannaa oli suojeltava. Sinä yönä en saanut unta, ajattelin Mikaelia. Viikon muistoja. Seuraavana päivänä, lauantaina, Hanna valmisti aamiaista. Sanna, herää. Joo. Menin ulos huoneesta. Mikaelkin oli olohuoneessa. Katseemme kohtasivat. Käänsin nopeasti pois. Onko äiti kunnossa? Joo, paljon parempi. Veljeni hoitaa häntä toistaiseksi. Hyvä, istuimme pöytään. Kolmistaan. Kiusallista. Liian kiusallista. Sanna, mikä sinulla on? Hanna kysyi. Ai, mitä? Näytät kalpealta. Ai, töissä on ollut vähän kiirettä. Valehtelin. Mikael, eikö Sanna näytäkin väsyneeltä? Mikael katsoi minua. Joo, niin näyttää. Sanna, älä rasita itseäsi liikaa. Joo, ei hätää. Söimme. Väkisin. Mikael ei syönyt enempää. Mikael, miksi et syö? Ei ole nälkä. Outoa. Eikö sinulla ole ruokahalua nykyään? Ei, olen vain. Hanna katsoi huolestuneena. Aterian jälkeen menin huoneeseeni. Makasin sängyssä. Tuijotin kattoa. Puhelin soi. Se oli Mikael. Viesti. Oletko kunnossa? Käteni tärisivät. Vastasin. Olen. Vale. Oletko sinä kunnossa? En. On ikävä. Kyyneleet nousivat silmiini. Minullakin. Mutta pitää kestää. Niin. Anteeksi. Ei se mitään. Viestit loppuivat. Itkin. Hiljaa. Illallisaikaan Hanna paistoi pihvejä. Mikael, Sanna, syömään. Menin olohuoneeseen. Mikael istui sohvalla. Katsoi televisiota. Mutta hänen ilmeensä oli synkkä. Mikael, tulitko? Hanna kutsui. Joo, istuimme pöytään. Mikael, onko töissä rankkaa nykyään? Ei, kaikki on hyvin. Näytät huonolta. Olen vain väsynyt. Hanna laittoi pihvin lautaselle. Maista. Mikael otti sen. Minäkin otin. Sannakin, maista. Kiitos. Söimme. Välillä katseemme kohtasivat Mikaelin kanssa. Joka kerta sydäntäni särki. Hanna ei tiennyt mitään. Hymyili onnellisena. Syyllisyys valtasi minut. Hanna, anteeksi, todella anteeksi. Aterian jälkeen Hanna sanoi. Mikael, katsotaanko elokuva? Joo, selvä. Sannakin, tule katsomaan. Ei, minä menen huoneeseen. Miksi? Katso yhdessä. Olen väsynyt. No, lepää sitten. Menin huoneeseeni, suljin oven.
Olohuoneesta kuului ääniä. Elokuvan ääniä, Hannan naurua. Mikael ei nauranut. Peitin korvani, yritin nukkua, mutta uni ei tullut. Kello oli 2 yöllä. Minulla oli jano. Ajoin mennä keittiöön, mutta pysähdyin. Pelkäsin kohtaavani Mikaelin, mutta janotti liikaa. Avasin oven hiljaa. Olohuone oli pimeä. Menin keittiöön. Avasin jääkaapin. Sanna. Ääni takaa. Käännyin säikähtäneenä. Se oli Mikael. Mikael, sinäkään et saa unta. En, minäkään. Hiljaisuus vallitsi. Sanna, onko vaikeaa? Ei se mitään. Vale. Sinullakin on vaikeaa, eikö? Joo, olen tulla hulluksi. Mikael lähestyi. On ikävä. Mikael, eikö saisi? Halaista. Ei. Tiedän. Mutta Mikael halasi minua. Hänen sylinsä oli lämmin. Mikael, ei. Hetki vain. Hanna nukkuu. Mutta olin levoton. Työnsin hänet pois. Mikael herää. Tiedän. Anteeksi. Mikael perääntyi. Meidän on todella lopetettava. Niin. Ei enää koskaan näin. Tiedän. Olen pahoillani Hannan puolesta. Minäkin. Menimme omiin huoneisiimme. Makasin sängyssä. Kyyneleet nousivat silmiini. En arvannut, että tämä olisi näin vaikeaa. Seuraavana päivänä, sunnuntaina, Hanna sanoi, Sanna, mennään tänään shoppailemaan. Joo, vaateostoksille. Mikael menee golfaamaan. Mikael nyökkäsi. Joo, on tapaaminen tänään. Mennään sitten tyttöjen kesken. Joo, kiva. Erosimme ensin Mikaelin kanssa. Menimme Hannan kanssa tavarataloon. Katsoimme vaatteita, kosmetiikkaa. Menimme kahvilaan. Hanna näytti onnelliselta. Sanna, ostan sinulle mekon. Ei tarvitse, Hanna. Ei, ostan. Hän valitsi kauniin mekon. Tämä sopisi sinulle. Kiitos. Menin sovituskoppiin. Sovitin mekkoa. Se oli kaunis, mutta en ollut iloinen. Tulin ulos. Vau, kaunis. Mikael tykkäisi. Sydämeni jysähti. Miksi? Mikä ilme? Ei mitään. Ei se mitään. Todella kaunis. Otetaan. Maksoimme. Istuimme kahvilassa. Sanna. Niin? Olet outo nykyään. Mitä? Ilmeesi on huono. Onko jokin vialla? Ei ole. Todellako? Joo, valehtelin. Jos töissä on vaikeaa, kerro. Joo, ei se mitään. Hanna otti kädestäni. Sanna, minulle voit kertoa. Kyyneleet olivat tulla. Hanna. Niin? Halusin kertoa, mutta en voinut. Ei mitään. Olen vain väsynyt. Selvä. Sinun pitää levätä. Joo. Syyllisyys valtasi minut. Hanna, anteeksi. Todella anteeksi. Palasimme kotiin. Mikael oli jo tullut. Tulitteko? Joo. Hanna näytti mekkoa. Mikael, ostin Sannalle. Onko kaunis? Mikael katsoi. Joo, kaunis. Sanna, sovita. Nyt? Joo. Menin huoneeseen ja sovitin. Tulin ulos. Miltä näyttää? Hanna kysyi. Mikael katsoi minua. Hänen katseensa horjui. Kaunis. Eikö? Minustakin. Hanna iloitsi. Menin nopeasti huoneeseeni. Mikaelin katse. En voinut unohtaa sitä. Viikko kului. Joka päivä oli tuskaa. Yritin olla katsomatta Mikaelia silmiin. Puhuimme mahdollisimman vähän. Hannan edessä. Mutta joskus kohtasimme. Eteisessä. Keittiössä. Joka kerta sydäntäni särki. Mikaelilla tuntui olevan samoin. Eräänä iltana Hanna lähti tapaamaan ystävää. Sanna, laita Mikaelille illallista. Joo. Hanna lähti. Jäimme kahdestaan Mikaelin kanssa. Hiljaisuus vallitsi. Sanna. Niin. Puhutaan. Mistä? Näin ei voi jatkua. On liian vaikeaa. Minustakin. Mutta meidän on todella lopetettava. Tiedän. Ajattele Hannaa. Niin. Teimme väärin. Kyyneleet nousivat silmiini. Tiedän. Mutta en kadu. En minäkään. Mikael lähestyi. Sanna, rakastin sinua. Minäkin rakastin. Puhuimme menneessä aikamuodossa. Lopetetaan nyt todella. Niin. Ollaan ystäviä. Pystymmekö? Pitää. Niin. Katsoimme toisiamme. Viimeisen kerran. Ole onnellinen, Mikael sanoi. Sinäkin. Löydä hyvä mies. Sinä. Ole onnellinen Hannan kanssa. Olen. Ulko-oven avautumisen ääni. Hanna tuli. Siirryimme nopeasti erilleen. Hanna, tulit aikaisin. Joo, ystävällä oli kiire. Selvä. Teeskentelimme, ettei mitään. Sinä yönä tein päätöksen. Muutan pois. Seuraavana päivänä etsin asuntoa. Löysin yksiön työpaikan läheltä.
kerroin Hannalle. Hanna, löysin asunnon. Todellako? Jo? Joo, työpaikan läheltä. Harmi, olisit voinut olla pidempään. Ei, nyt on aika lähteä. Selvä, milloin muutat? Tänä viikonloppuna. Selvä, autan. Kiitos. En kertonut Mikaelille. Lauantaina muutin. Tavaraa ei ollut paljon. Hanna ja Mikael auttoivat. Sanna, onko tämä hyvä? Joo on. Kannoimme kaikki tavarat. Hanna, Mikael, kiitos. Eihän se mitään, perhettähän tässä ollaan. Mikael katsoi minua. Hänen katseensa oli surullinen. Voi hyvin. Sinäkin. Hanna ja Mikael lähtivät. Jäin yksin. Uusi koti, uusi alku, mutta rintani oli tyhjä. Muutama päivä kului. Kävin töissä. Yksin. Hanna soitteli välillä. Sanna, tule syömään. Joo, joskus. Vältin. En halunnut nähdä Mikaelia. Tai ei, en saanut. Kuukausi kului. Olo helpottui hieman. Keskityin työhön. Vietin aikaa työkavereiden kanssa. Kävin sokkotreffeillä. Mutta sydämeni ei liikuttunut. Mikael tuli mieleen. Jatkuvasti, eräänä päivänä kohtasin Mikaelin työpaikan edessä. Sanna, Mikael, miten menee? Hyvin. Entä sinulla? Joo. Kiusallinen hiljaisuus. Onko asunto hyvä? Joo, on. Hyvä. Oletko onnellinen Hannan kanssa? Joo. Mikaelin ilme oli synkkä. Mikael, Sanna, minä. Niin? Kerroin Hannalle, sydämeni pysähtyi. Mitä? Mitä sanoit? Meistä. Maailmani romahti. Miksi? En voinut salata. Mitä Hanna sanoi? Suuttui. Totta kai. Kyyneleet nousivat silmiini. Jaa, anteeksi. Ei, minun vikani. Mitä sitten tapahtui? Hän halusi erota. Mitä? Mutta minä kieltäydyin. Miksi? Koska rakastan Hannaa. Sydäntäni särki. Mikä minä olin? Rakastin sinuakin. Todella. Mutta Hanna on tärkeämpi. Se ei ole niin. Mitä sitten? Minä tein väärin. Hannalle. Minäkin tein väärin. Sanna, anteeksi. Ei se mitään. Älä enää tapaa minua. Niin. Mikael lähti. Seisoin paikallani. Kyyneleet virtasivat. Se on ohi. Todella ohi. Palasin kotiin. Hanna soitti. En vastannut. Tuli viesti. Sanna, kuulin Mikaelilta. Hanna, anteeksi. Minäkin suutuin. Paljon. Anteeksi. Mutta sinullakin on ollut vaikeaa. Hanna, tavataan, puhutaan. Joo. Seuraavana päivänä tapasin Hannan. Kahvilassa. Hanna itki. Hanna, Sanna, miksi teit niin? Anteeksi, olisi pitänyt kertoa sinulle. Mikaelko aloitti? Ei, molemmat. Oliko se aitoa? Joo, rakastin häntä. Joo, Hanna itki enemmän. Hanna, anteeksi. Todella anteeksi. Minäkin olen pahoillani. Miksi sinä? En huolehtinut Mikaelista tarpeeksi. Ei, se ei ole sinun vikasi. Sanna, mitä me nyt teemme? En tiedä. Mikael ei halua erota. Kuulin. Haluan antaa anteeksi. Hanna, mutta tarvitsen aikaa. Totta kai. Sanna, sinäkin teit väärin, mutta en halua vihata sinua. Kyyneleet nousivat silmiini. Hanna, olemmehan siskoksia. Anteeksi, Hanna. Todella anteeksi. Halasimme, itkimme. Sinä päivänä puhuimme kaiken. Hanna ja minä. Se oli tuskallista, mutta tarpeellista. Siitä on vuosi. Paljon on muuttunut. Asun yhä yksin, työpaikan lähellä olevassa yksiössä. Työ sujuu hyvin. Tulokset ovat hyviä, mutta en ole seurustellut. En ole vielä valmis. Olemme Hannan kanssa taas läheisiä. Se vei aikaa. Ensimmäiset kuukaudet olivat vaikeita. Hannalle ja minulle, mutta Hanna antoi anteeksi. Vähitellen. Sanna, en voinut vihata sinua, Hanna sanoi. Hanna, olemmehan siskoksia. Veri on vettä sakeampaa. Kyyneleet nousivat silmiini. Kiitos, Hanna. Todella kiitos. En tapaa Mikaelia juuri koskaan. Joskus juhlapyhinä, pakon edessä, on kiusallista, mutta se on mielestäni oikein. Mikael ja Hanna asuvat yhä yhdessä, he eivät eronneet. Hanna valitsi niin, anteeksiannon. Sanna, minäkin ajattelin. Niin, Mikaelkin oli yksinäinen. Laiminlöin häntä. Ei se ole sinun vikasi. Ei, minussakin on vikaa. Avioliitossa molempien on yritettävä. Hanna oli kypsä, paljon kypsempi kuin minä. Hän sanoi, että Mikaelkin yrittää. Mikael on muuttunut paljon. Hän on minulle parempi.
Hyvä, hän pyytää anteeksi joka päivä. Hyvä. Sanna, sinunkin pitää olla onnellinen. Joo, löydä hyvä mies. Yritän. Nykyään tapaamme Hannan kanssa kerran viikossa, ilman Mikaelia. Syömme, juomme kahvia, juttelemme, kuin ennen. Ei, olemme läheisempiä kuin ennen. Viime viikolla Hanna kysyi, Sanna, kadutko? En ollut kuullut sitä kysymystä pitkään aikaan. Joo, kadun, vastasin rehellisesti, mutta silloin se oli aitoa. Tiedän, pettää sinut, olen pahoillani siitä koko elämäni, tiedän. Kiitos, että annoit anteeksi. Sanna. Niin, minäkin opin siitä tapauksesta. Mitä? Rakkaus on tärkeää, mutta luottamus on tärkeämpää. Hanna ja perheen tärkeys. Niin, sinäkin opit. Nyökkäsin. Joo, opin paljon. Mitä? Kiellettyä hedelmää ei saa koskea. Niin, eikä antaa hetken tunteiden viedä. Hanna otti kädestäni. Sanna, päästä nyt irti. Joo, Mikaelin. Tunteista. Päästä nyt irti. Kyyneleet nousivat silmiini. Yritän. Tiedän. Se vie aikaa. Joo, mutta jonain päivänä pystyt siihen. Pystynkö? Joo, pystyt. Hanna oli vahva ja minua viisaampi. Palasin kotiin. Katsoin peiliin. Muistin vuoden takaisen itseni, rakastuneen itseni, onnellisen itseni, mutta väärin tehneen itseni. Sanna, olit todella hölmö, sanoin itselleni. Mutta nyt tiedän, se ei ollut rakkautta, vaan himoa. Tai ehkä se oli rakkautta, mutta sellaista, jota ei olisi saanut olla. Katsoin puhelintani. Poistin kaikki keskustelut Mikaelin kanssa, kuvat ja muistot. Nyt se on todella ohi. Ensi viikolla on sokkotreffit, työkaveri järjesti. Sanna, hän on juuri sinun ikäisesi, hyvä mies. En odota paljoa, mutta aion mennä. Uusi alku, uusi rakkaus. Jonain päivänä se on mahdollista. Hanna lähetti viestin. Sanna, tuletko viikonloppuna meille? Mikael on työmatkalla. Joo, tulen. Koti ilman Mikaelia. Nyt se on mukavaa, kuin ennen. Voin katsoa Hannan kanssa elokuvia, juoruta. Voimme olla taas siskoja. Tämän päivän tarina on tässä. Kiitos, että kuuntelitte. Uskon, että monet teistä tuomitsevat minut. Totta kai, tein väärin. Mikaelkin teki väärin. Ylitimme rajan, jota ei olisi pitänyt ylittää. Mutta en voi elää vain katumuksessa. Opin, kaduin, ja vähitellen olen päässyt eteenpäin. Hannan anteeksianto. Se nosti minut taas jaloilleni. Haluan sanoa teille, rakkaus on kaunista, mutta kaikki rakkaus ei ole oikeutettua. Kielletty rakkaus, se tekee lopulta kaikki onnettomiksi. Itsesi, toisen ja läheiset. Älkää antako hetken tunteiden viedä. Lyhyt onni voi muuttua elinikäiseksi katumukseksi. Minulla oli onnea, koska Hanna antoi anteeksi, mutta kaikki eivät ole sellaisia. Perhe, se on kaikkein tärkeintä. Sitä ei saa koskaan pettää. Aion nyt mennä eteenpäin, menneisyyttä katuen, mutta siihen takertumatta. Jonain päivänä haluan tavata hyvän miehen ja kokea todellisen rakkauden, rakkautta, jota ei tarvitse salata. Rehellistä rakkautta, toivon teillekin terveyttä ja onnea, ja rakastakaa, mutta oikein, kiitos.